Päivää. Me olemme täällä Metsävoiman koulussa haastattelemassa oppilaita kouluruuasta. Pian me menemme tuonne ulos ottamaan selvää, mitä oppilaat ajattelevat kouluruuasta. Päivää, saisinko vaivata teitä? Kyllä saa. Mikä on nimenne? Niko Saarelasta. Miten mieltä olette kouluruuasta? Ei tarpeeksi hyvä. Miten mieltä olette niistä annoksista? Liian vähän saattaa. Kiitoksia. Moi. Mikä sun nimi on? Okei. Miltä kouluruoka maistuu sinusta? Jotkut on pahat, mutta jotkut hyvät. Oho. Moi. Moi. Mikä sun nimi on? Lauri. Ok. Mitä kouluruoassa olisi sun mielestä parannettavana? Että jotkut vois olla vähän hyvempiä. Okei. Moi. Sun nimi? Viola. Olisiko kouluruoassa sun mielestä mitään parannettavaa sille, että haluaisit jotain mehuusenkaa tai tämmöistä jälkkäriä Ei. enemmän? Mut haluaisin, että kalat olisi tuoreempia. Okei, kiitoksia. Päivää, me ollaan koulun ruokalassa. Meillä on täällä puuropäivä. Minulla on tässä tarjottimella lasi maitoa, lautasellinen puuroa ja yksi kinkkuvoileipä leipä. Marrat eivät tosin ole minun herkkuani. Pidän enemmän tästä kiisselistä. Minusta olisi parempi silleen, että olisi kahta hilloa. Yhtä hilloa, missä ei ole marjoja ja toinen, missä taas on marjat. Se olisi parempi silleen. Rockin' floor dropping, rock on the show. I'm rockin' floor dropping, rock on the show. I'm rockin', rock on the show. I'm rockin', rock the microphone. Come on, party people, let me. Come on, party people, let me. Come on, party people, let me hear you scream. Come on, party people, let me. Come on, party people, let me. Come on, party people, let me hear you scream. Moi. Moi. Tiedätkö sun nimen? Mä tiedän, mä voin häiritä sua. Noniin. Onko sun mielestä kouluruoassa mitään lisättävää? Ois. Mitä? Paremmat perunat ja enemmän jäätelöä. Se oli siinä.